Yksi, kaksi, kolme. Noin, nyt on äänet sunkattu ja me ollaan tällä kertaa taas Minecraft Hardcoren parissa. Aivan loistavaa. Ja siellä on yö juuri tällä hetkellä. Tätä ei tullut vähän aikaa nyt postattua, mutta nyt kyllä rupeaa tulla tätäkin. Tässä otetaan toi gravel alta ja sit voi saada jotain hienoa vielä. Ja mitäköhän me tehtäis tässä jaksossa? Laitetaan sit tässä noi tonne. Noi. Käydäänpä vähän tuo ulkona tsekkailla. Että olisiko täällä mitä tehtävää. Torcheja ainakin tarpeeksi. Ja siellä olisi meillä vähän puuta hakattavaksi. Käytäisikö ne nopeasti hakemassa? Näkyykö täällä missään mitään mobeja? Ei taida näkyä. Uskaltaanko mä ottaa tää hyppy? Otettiin jo. Mikäs tää? Okei, täällä ei mitään tärkeetä, mutta nyt ollaan oikein taas jatkellaan tätä Minecraft Hardcore, tätä rupeaa tulla taas vähän säännöllisemmin ja olisi aivan loistava, jos mä tästä rikkoon vaikka 150 tykkäystä tälle jaksolle. Ja te saatte jättää mulle nyt ehdotuksia kommentteja, että mitä te haluatte, että mä rakennan. Mä periaatteessa päätin vaan kuvata tän jakson silleen vähän nopeammin ja sitten te saatte niinku kertoa mulle, että mitä mä teen seuraavissa jaksoissa, nimittäin mä en oikein tee mitä mun kannattaisi tehdä tässä Hardcoressa. Ja parempi base meidän pitäisi ainakin rakentaa, se on varma. Ja, mutta se nyt ei oo ongelma. Toi on tarpeeksi hyvä tää hetkinen. Ja mulle tuli joku Aviran mainos, okei, otetaan se pois. Kun FPS dropit. Avira pistää setti. Ja noin. Meillä on nyt 18 puuta. 19. 19 balabuda. Aivan tarpeeksi. Ja. Noin. Ui! Sä muualle. Mä ois tehnyt paljon mitään lämää. Muistan, että ne olis lyönyt vähän enemmän. Mutta ei ne lyönykään. Noin. Sieltä. Nyt meillä on kaksi saplingia. Ihan tarpeeksi. Mennään takaisin tonne ylös. Siellä on skuali ollut tuolla katos tuolla luolas. Satoin vähän vaan näkemään. Ja mihin sitä vie? Tää oli järkevin kaivos tähän mennessä. Mä otan näitä torcheja tänne vähän joka puolelle, nimittäin kun tää on hardcorea, meidän pitää olla turvas kaikelta pahalta. Ja mikä nyt vois meidät tappaa? Tässä meidät nyt voi tappaa ihan mikä tahansa. Mut joo. Noin. Ja. Tästä näin. Tää on ihan komen näköinen. Itse asiassa. Meidän pitäis kyllä yksi juttu saada tehtyä, se on toi sänky, mutta se nyt ei oo tämänhetkinen ongelma meille. Ja kun meille ei se on villaa, mut meillä on 23 iron ingottia, loistava. Ja mä laitan noi puut. Ihan sama, otetaan kaikki mukaan, kun jos me kuollaan, niin se on kumminkin siinä, niin ei sillä mitään merkitystä. Noi mä jätän tonne. Ja mä otan aina vähän köböön mukaan, niin tiedän suunnilleen mitä pitäis tehdä. Mutta itse nyt me käydään tehdään kaksi vesibugettia. Ja sitten me lähdetään mettästä vettä. Ja veden avulla me tehdään, kerrotetaan ne vedet ja sitten me tehdään meille farmit, mistä me saadaan ruokaa. Mutta nyt tulee se ongelma, että missäköhän täällä on vettä. Moro, jompi. Mihinköhän päin mä uskallan lähteä? Onks mulla tässä waypointit? Ei. Derp. Mä tapan ne katon. Sä häiritsee mua. Kuole. Noin. Nyt meidän pitäis jostain käydä kattoo vähän, missä päin olisi vettä. Niin me kiivetään tän vuoren päälle ja tsekataan sieltä vähän se. Että mitä sanoo tämä maailma. Tuolla on vettä, loistavaa. Ja täällä on kyllä mobeakin. Otetaan tähän vaikka nähdä näitä torcheja nyt. Vähän enemmän. Ja sinä kuolet. Noin. Loistavaa. Eikä se kuolla tohon pudotukseen. Ai ei sulka. Isompi pudotus. Ai se tulee lisää niitä. Itse asiassa lähdetään vaan hakemaan sitä vettä suoraan, ettei nyt koidu kohtaloksi tää reissu. Mitäs täällä on? Se menee johonkin luolasta, me nyt ei sinne lähetä. Se on varmaan ihan täynnä mobeja ja kaikkea muut ilkeet.
Siellä oli taas sokeriruokaakin. Ja creeperi myös. Hyi! Hyppy, hyppy, hyppy. Tapetaan toi boss. Boss. Sielläkin on creeperi. Ja skeletoni. Mutta nyt. Paskotaan noin. Mä haluun ne sokeriruot itselleni. Mun on pakko päästä hakemaan. Mä menen vaikka henki menis. Nyt pois! Ää! Ja mä pahoittelen, jos ei tähän tuu peliä niin mukaan, niin sitä pahoittelen. Ja... Niin. Mitäs tuolla on? Ai, siellä on creeperi ainakin. Me häivytään vaan. Saatiin mitä haluttiin. Ei oteta riskejä enää. Miten mä nyt pääsisin täältä järkevästi pois? Täältä. Tätä reittiä. Noin. Onks mun dirtti mukana? On. Voin käyttää sitä tähän kiipeämiseen. Ui. Kuole. Ei. Ei näin. Onneksi ne keivät paljon yhtä elämää. Tänne vähän näitä torche. Torche. Hyppy, hyppy. Noin. Loistavaa. Noin. Nyt tänne. Sitten tehdään Infinite Water Source. Ja me tehdään se... Tänne. Noin. Sä menet siihen. Ja sinä menet... Siihen. Loistavaa. Nyt meillä on loputon vesi tossa. Nyrkäs. Ja me voidaan... Laittaa tähän tälleen, kasvaamaan näitä. Noin, loistava. Aika bossi fiilis nyt, kieltämättä. Katsotaan siitä, oho, no sitä, että tota ei pitänyt hakka. Ah, sä et suostu kasvaa kivellä. Nirso, nirso kasvi. Noin. Noin, sitten vähän torcheja ympärillä. Mutta nyt me tehdään se meidän pieni farmi, saatua tähän nurkkaan. Ja, se vesi tulee tuohon. Noin. Sitten me tarvitaan kuokka. Tää on noi tonne. Sitten tässä noita. Ja se kuokka. Tai me tehdään stigui vähän se. Aha, ei tehäkään. Tehdäänpä. Noin. Näet tähän. Ei. Näin, nyt. Loistavaa. Sitten tästä ympäriltä vähän tälleen. Hyvä sihti. Boneja. Tehdään niistä bone mealia. Loistavaa. Laitan nyt hetkeksi tälleen. Noin. Come on, enemmän kuin yksi iidi. Noin, kaksi, loistavaa. Aha, niistä tuli vaan kaksi. Noni, kolme. Tuleeko näistä? Nyt meillä on neljä. Just neljä bone mealia näitä varten. Ja meille tuli kahdeksan siidiä. Loistavaa. Noin, saatiin 15 viljaakin. Voittaa fiilis. Mutta nyt laitetaan ne puut tänne kasvamaan. Mihinköhän tää mahtus? Mahtukas tohon alle. Saa nyt luvan mahtuu. Ja tää toinen saa mennä tohon. Noin. Mutta mä uskon, että tää hardcore-jakso oli tässä. Mä haluan, että te jätätte nyt meikälle ideoita, että mitä mä voin rakentaa. Mitä mä rakennan seuraavaksi? Te päätätte ja me nähdään ensi Minecraft Hardcore-jakson parissa.